Kiitos kisapäivän aamu. Kello 6. Nyt lähdetään kohti konnevettä. Aika... Olisiko täällä pari astetta lämmintä? Melkein nollassa. Katsotaan minkälainen päivä tulee. Hyvin nukuttu, hyvin syöty. Mukava lähteä. Jaksaa! Tämmönen ihan perse. Voi voi. Ei sitä enää kiinni saa ajama. Tai ehkä saa ehkä. Hiekkaru 4 minuuttia kettuun tarvitsee. Vähän helpotti kolmosta lopussa. Oli kolmosen lopussa aivan apua. Mä heitin hyvät lipaat siirtymällä. Oli joku kivi, niin ei kerennyt tekee mitään suoraan turvalleen. Se oli jotenkin niin nopea. Itse harmittaa, kun ei. Mut mä tiedän, että kun mä, jos me ollaan käyttä toimii hyvin, niin mä tulisin niin kovaa ton pätkän. Se on semmoista, just semmoista muuntastakin. Siinä just mä heitin sinne. Se jäi jumiin siihen kivien väliin. Hyvin jakso. Mä tultiin täysiä, et niin paljon kuin pyörästä pääsee, kolme kierrosta. No niin.
jäässä menee, kun ne rakku painaa johon. Joo. Sunkin pitää vie pyörä varmaan tuonne karsinaan. Viekö pyörät tonne Peijan ajan? Joo. Niin, Harri, eikö... Niin sitä vaan tuli sanoa, että jäänu loppuhypinne kuvaamatta, niin otetaan nyt sitten tähän tämmönen klippi väliin, että miten siinä meni, miten siellä kävi. Että. Niin vaikka aamu oli vaikea, niin loppupäivät oli hyvin ja semmonen siitä tarttu mukaan. Neljäs ja ei huono. Eiköhän nää tämän kesän kisat ollut tässä ja katsotaan, ajettaisiko vielä jotain cross countrya vai ainakin ehkä kärmekustaa, jos joukkue saadaan, niin miksei. Sitten se alkaa olemaan talvisporia seuraavaksi. Sitä en tiedä, kuinka tulee ajettua, mutta tästä jäi aivan mieli. Yksi pytty aina vuoteen, niin mikä ettei. Palataan seuraavan videon parissa.